Tervetuloa mukaan ja tänään meillä on edelleen terveys ja hyvinvointi tällä viikolla teemana ja nyt ajattelin, että puhumme siitä, mitä erilaisia tapoja meillä ihmisillä on levätä ja palautua, miten me saamme itsemme, jos me kaikki tarvitsemme ja meillä on stressiä joskus ja joskus on paljon aktiviteetteja tai sitten me haluamme kuntoilla ja hikoilla, niin sen jälkeen meidän täytyy palautua. Meillä jokaisella on varmaan vähän erilaisia tapoja ja ideoita siihen ja siitä olisi tarkoitus nyt puhua tänään. No, aloitatko sä Iina vaikka, mitä sä ymmärrät tuolla levolla, miten sä palaudut parhaiten ja onko sulla joku sellainen erityinen tapa? Jos mulle oli kiireinen viikko, mä pidän viikon loppuna katsoa televisiota perheeni kanssa tai myös pidän kävelemisestä perheeni kanssa. Ja joskus en halua tehdä mitään. Haluan vain nukkua tai levätä sänkyssä. Ja, pidän lukemisesta. Ja hyvä, jos on aika lukea vähän kirjoja. Mutta nyt ei ole aika, koska jos mulla ei ole töitä ja ei ole kotitöitä, mun pitää kävellä pennon kanssa, eli koiran kanssa. Siis tällä hetkellä mun levääminen on pelaaminen pennon kanssa. Joo, ja käytä mieluummin sanaa leikkiä. Sä leikit sen kanssa, koska jos sä pelaat, niin sä pelaat shakkia tai jalkapalloa. Mm-hmm. On se mahdollista koiran kanssa pelata jalkapalloa? Ei. Mutta, joo. Leikkiminen. Joo, leikkiä koiran pennun kanssa. Kyllä. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Entäs Valentina, haluatko sä kommentoida seuraavaksi? Mikä sulle on lepoa? Tavallisesti minulla ei ole kiire. Minä olen eläkeläinen. Voi levätä koko päivä, jos, mutta tietysti minulla on erilaisia harrastuksia. Ensimmäinen se on kesällä minä luen tietysti suomea. Kirja. Nyt minä katson uuden kirjan Nonin 2. Se on tosi hyvä. Ja toinen minulla, minun kotien lähellä on pojan koti. Siellä on puutarha. Ja puutarhassa minä istutan kukkia. Ja istutin vielä kurkia ja siellä on paljon pensaa, marjapensat ja minä hoitaa se on ja se on tosi mukava. Joo, mitäs marjoja siellä on? Onko marja aronia vai musta herukkaa vai? Ja, joo, kyllä. Mansika on. No mansika ei pensas tietysti. Tässä on punavinia ja puna ja tumma. Joo, mä sanoisin mustaviini, Maria. Joo, mustaviini, joo. Joo, jos katsot Googlesta, niin se on musta herukka, mutta normaalisti kaikki ihmiset puhuu, että se on mustaviini, Maria. Joo, ja paljon vadelmia. Joo. Ja se on hyvä. Joskus minä voi vain levätä siellä
koska puutarha on iso ja voi leikkiä pojan tytär kanssa. Joo. Leikkiä pojan tyttären kanssa. Sekin, sitä voi ajatella, että se on eräänlaista lepoa, koska sä rentoudut hyvien ihmisten kanssa, voi olla pojan poika tai sitten ystävä tai joku. Joo. Joo, se on tosi mukavaa. Joo, selvä. Hyvä. Kiitos. Entäs Sergei, miten sä lepäät? Onko sulla joku erityinen tapa? Se riippuu. No, joskus mä oon vain sohvaperuna. Vain leivätään sohvalla tai maku. Tai joskus minä pelkään videopelit. Mä pelaan videopeliä. Ja myös mä urheilun paljon kuntosalilla. Ja sit mulla on makuhuoneessa on tämmönen crosseritreina. Mikä tämä on? Treinalaite. Joo. Urheilulaite. Ja sit mä käytän noin 1 tuntia joka toinen päivä tällä. Ja se auttaa mulle opettaa. Se auttaa mulle lopeta ajattelemassa töistä. Sä voit sanoa, että se pitää mun ajatukset poissa töistä. Joo. Tai Joo. sitten voi sanoa myös, että se vie mun ajatukset pois. Se niin kuin vie ajatukset pois töistä. Viekö se paljon tilaa, jos sulla on tämmöinen cross-training-laite siellä, niin ottaako se 2 metriä? No joo, se on noin 100 kiloa painoa ja se on noin, no se ei 2 metriä, mutta se on niin eli ei tosi pitkä. Joo, joo. No joo, se tekee. Sitten tilaa. Se aina muistuttaa sinua, että kun sulla on se siellä, niin sitten joka toinen päivä teet. Joo. Mulla on myös kuntosalilaite tuolla alakerrassa ja mä en näe sitä koko ajan. Mä yritän muistaa käydä 2 kertaa viikossa. Se on ihan hyvä, kun se on kotona. Ja. Selvä, hyvä, kiitos. Entäs Ekrem, mikä sulle on lepoa ja miten sä palaudut? Arkisin illalla katsomme. Yhdessä tämän kanssa joku elokuva tai sarja. Viikonloppuna heräämme myöhään, söimme hyvin ruokaa aamiaiseksi. Ja jos ilma on sopi, menemme ulkona. Ensin valitsemme joku paikka, ulkotilaa tai sisätilaa. Ja olemme yhdessä ulkona yleensä. Nyt on kesä, mutta myös talvella. Jos saa, ulkona saa sopi, olemme ulkona myös varsinkin viikon loppuna. Ja joskus piknikille enemmän. Tällainen. Joo. Mikä sulle on hyvä ilma talvella? Onko se, että ei sada lunta tai ei ole liian kylmä tai mikä tekee säästä hyvän, sopivan? Joo. Jos saa on, mitä sano, ei ole tai sata lunta. Joskus talvella on hyvin aurinkoista. Ai kirkas. Kirkas. Mutta maan päälle on kaikki on peitetty lunta. Valkoinen maa. Ja kirkas taivas.
ja aurinko. Minusta on hyvä maisema ulkona. Joo, eli sitten jos on sellainen kaunis, raikas, kirkas talvisää, niin silloin on mukava mennä ulos. Joo, voi ottaa kuvaa paljon. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Kiitos Ekrem. Vielä Thi sulle. Täällä on sama kysymys, mutta sitten täällä lopussa on, miten sä palaudut rasituksesta parhaiten, jos sulla on stressiä tai sä juokset maratonin tai olet kuntosalilla, niin miten sä olet taas normaali, recover? Miten sä palaudut? Jos mulla on paljon tehtävät viikolla tai on väsynyt, sitten viikonloppuna tai iltapäivänä mä menen ulos kävelemään paljon. Joskus on kahvilassa juomassa kahvia. Kun mulla on stressiä, mä olen juonut kahvia paljon. Ja jos mulla ei ole aika, niin kotona luen selkokirja, opiskelen lisää suomea ja leivon kakkua. Joo, leipomalla myös voi palata. No, normaali, kun olen juonut kahvia, sitten mä voin takaisin toimintaan paljon hyvin. Joo, kuinka paljon sä juot kahvia per päivä normaalisti? Voi ehkä 2 tai 3 kertaa päivänä. Okei, joo, mutta ei litraa. Ei. Joo, 2 tai 3, onko kuppia tai no joo, 2 tai 3 kertaa, niin silloin ne, onko se pieni kuppi vai iso kuppi? Iso kuppi, ja usein mä juon jäätä, kahvia, maitoa ja jää. Onko se niinku jäätee vai? Joo. Joo, jäätee ja kahvi ja maito. Joo. Minä juon myös tosi paljon kahvia ja pitäisi vähän vähentää sitä. Siksi mä kysyin sinulta, koska joskus menee, ei nyt ehkä ihan litraa, mutta liian paljon. Hyvä, kiitos Thi. Karine, vielä sinulle sama kysynyt, miten sinä lepäät? Haluatko puhua? Joo, joskus kun mulla on pitkä päivä tai kiire päivä, kävelen vähän ulkona tai katso elokuva YouTubessa. Tai joskus leivon. Minä tykkään leipomisista. Joo. Se rentouttaa, sä saat käsillä tehdä jotakin ja sitten syödä hyvää. Joo. Joo. Onko sulla jotakin, kun sä lepäät, niin rentoudutko sä parhaiten jonkun kanssa vai rentoudutko sä parhaiten yksin? Yksin paremmin, mutta joskus lapsen häiritsee ja he haluavat tehdä kanssa. Joo. Kanssa. Joo, olla yhdessä. Joskus se on vaikea lasten kanssa. Joo. Kyllä. Hyvä, kiitos. Ja meillä varmasti tulee mieleen tässä, kun jatketaan keskustelua, niin voi tulla mieleen muitakin tapoja, miten lepää. Mä keräsin tänne vähän muutamia sellaisia. Joku teistä sanokin, että lukeminen on yksi rentouttava tapa. Ja sitten
kuis moni teistä ottaa nokoset päivällä? Tykkäätkö? Sergei nyökkää siellä. Kuinka usein sä otat nokoset päivällä? No, ainakin pari kertaa viikossa, joo. Kuinka koska pitkät? No, ennen mun vaimo herätä mulle, mutta normaali puoli tuntia, ehkä puoli tuntia. Joo. Sitten se on valmis. Joo. Nukkuuko joku muu nokosia? Anteeksi. Joo, onko siellä joku toinen, Tii, Ekrem, Karine, Iina? Iina ei. Karine? Ei. Vähän esimerkiksi, jos mulla on, jos olen tosi, onko väsynyt? Joo, kun olen tosi väsynyt. Joo. Voi. Mutta normaalisti ei. Joo, ja se on varmaan myös sama juttu, että lasten kanssa voi olla vähän hankalaa, koska se vaatii ehkä semmoisen oman rauhan. Iina, nukutko koskaan nokosia? Tavallisesti en, mutta joskus, jos mä teen jotain yöllä, koska mulla oli tilanteita, kun pitää tehdä joku työ yöllä, siis kyllä mä tarvitsen päivällä nokosia. Joo. Nokoset. Joo, mutta ei mitenkään systemaattisesti joka viikko. Kyllä, koska päivällä mulla on töitä. Ja viikonloppuna mulla on paljon kotitöitä tai meille tulivat ystäviä tai sukulaisia. Ei ole aika nukkua päivällä. Joo, mutta sä et vastusta nokosia, että jos on mahdollisuus, niin voit. Joo. Mä en ole koskaan elämässä osannut nukkua päivällä. Jos mä nukun päivällä, niin varmasti en nuku yöllä. En osaa ottaa nokosia. Mutta joku sanoi, että jos sä juot kupin kahvia ja sitten nukut 15 minuuttia, se kahvi, se kofeiini vaikuttaa vasta vähän hitaasti, niin sitten on sellainen supernokoset. Oletko kokeillut joskus? Joo, mulla oli ehkä pari kertaa elämässä sama tilanne. Joo, okei. Okay. Auttoiko se ja oliko tosi energinen sitten nokosten jälkeen? No minusta joo. Joo. Tuuli energia ja vähän voimaa. Joo, okei. Okay. No Ekrem, tämä kuva on vähän ehkä huono. En tarkoita sitä, että olet juhlimassa ja sitten nukut pitkään, vaan kysyn ihan normaali tilanteessa, että onko sulla joskus sellaisia aamuja, että sä tykkäät herätä myöhään esimerkiksi 10 tai 11? Yhdeksän asti. Joskus voit nukkua, joo. Monelta sä heräät normaalisti? Normaalisti 7. Joo. Tapahtuuko tämä 9 asti nukkuminen lomalla tai viikonloppuna? Viikonloppuna ja lomalla. Joo. Herätkö sä kellon kanssa vai herätkö ihan automaattisesti itse? Yleensä itse. Okei, sulla on hyvä sisäinen kello sitten. Joo, selvä, hyvä. Sitten katsotaan, Valentina voi olla seuraava, mutta mä tyhjennän tämän. Niin, noin, niin päästään seuraavaan. Katsotaan, mitä siellä on. Täällä tulee matkakuva. Valentina, mitä mieltä olet? Rentouttaako matkustaminen vai
onko se sulle stressi? No, mun rentoutua parempi kuin minä levätä kotona. Mutta minä pidän tietysti matkustaa erilaisia paikassa. Ja joo. Koska siellä voi nähdä erilaisia maissa. Mm. Ja se on tosi mielenkiintoinen. Mm. Esimerkiksi Roomassa me olimme, Barcelonassa ja Budapestissa. Siellä voi nähdä paljon erilaisia elämää. Se on eri kuin meillä. Joo. Ja erilaisia no, kaunis paikkaa voi. Joo, voi nähdä uutta, oppia uutta ja nähdä kauniita paikkoja. Joo. Mä joskus ihmettelen sitä, kun monet ihmiset, heillä on loma ja sitten he lähtevät matkalle. Ja sitten minä ajattelen, että se matkustus, se vaatii tosi paljon energiaa. Niin se sitten, kun tulen takaisin matkalta, sitten olen tosi väsynyt 2 tai 3 päivää. Joo, totta kai. Yes, on. Joo. Okei, no sitten entäs Ti, oletko samaa mieltä Valentinan kanssa? Mulla on eri mielestä, koska ajattelen, että matka on parempi. Mutta jos se on pitkä matka, voi olla vähän väsynyt, mutta kun menen uusi paikka, sillä voi vaikuttaa positiivinen energia. Mm. Minä voisin paljon mahdollista. Joo. Tällä, joo. Kyllä. Eli se, mä ajattelen, että moni on sun kanssa samaa mieltä. Monet rakastavat lähteä matkalle, vaikka siinä voi olla, että se matka väsyttää, niin sitten ehkä pitkässä juoksussa, pitkä periodi, niin se antaa sitä positiivista energiaa, niin kuin sanoit. Joo, hyvä. Joo. Jos saat nyt päättää, niin lähdetkö matkalle vielä tänä talvena? Onko mahdollista sinulle matkustaa tämän vuoden aikana? Joo, kesällä mä menen Oulun loma, mutta se on ensimmäinen matka Suomessa minun. Joo. Joo, ja se on nyt on varmasti aika moni on huomannut, että no hei, Suomessakin on paikkoja, mihin voi matkustaa, ei aina tarvitse lähteä kauas. Se on vähän halvempaakin tänä vuonna. Hyvä. Okei. No sitten Karinelle. Mitäs ajattelet, jos sä siivoat ja järjestelet tavaroita, niin onko se rentouttavaa sulle? Ei. Ei auta. Ei auta. Jos kotona on niin liikainen, lisää energiaa tehdä siivuutta. Ja järjestellä myös asioita kotona. Joo. Ota aika myös. Joo. Tykkäätkö sä siitä, että kotona on kaikki hyvässä järjestyksessä? Joo. Mä tykkään, mutta ei auta minua rentoutua. Joo, se ei auta sinua rentoutumaan. Joo. Mutta minä tykkään, kun kaikki asioita tai kotona on siisti. Mutta sitten kun on valmis, niin sitten rentoudu. Joo, mutta jos on
mitä jos on väsyttää ja on, mulla on kiire päivä, ei tykkää siivota tai järjestellä. Joo, mä ajattelen, että se on aika tyypillistä. En myös, mä tykkään myös, että on siistiä, mutta en aina rakasta siivota. Mä huomasin, koska mä olen myymässä mun asuntoa, mun taloa, ja vähän täytyy käydä kaikkia kaappia läpi, ja minulla on 20 vuotta historiaa tuolla vintissä, niin kun organisoin vanhoja tavaroita, niin mä huomasin, että se oli oikeasti vähän rentouttavaa. Onko joku teistä huomannut samaa joskus? Ei kukaan. Joo. No, se on sitä normaalia arkea myös. Tässä on, sä kerroit jo, että sä käyt ehkä perheen kanssa yhdessä jossakin ulkona, niin jos sä menet lenkille, ulos kävelylle kesällä tai talvella, niin minkälainen kombinaatio on paras? Menetkö sä lasten kanssa yhdessä, perheen kanssa, vai menetkö sä niin, että sulla tulee hiki? Minkä tyyppinen lenkki sulle sopii parhaiten? Kävelyllä ja koko perheen kanssa. Joo. Joo. Ja kun sä menet lenkille, sä kävelet, et juokse. Kävelet. Joo, okei. Okay. Onko täällä joku sellainen, joka rakastaa lenkkeillä sillä tavalla, että tulee kova hiki ja on, haluaa, että kaikki energia menee pois, että se on oikein tosi, tosi rankkaa? Tykkääkö joku teistä käydä lenkillä sillä tavalla? Joo, joskus. Aamulla noin kello noin puoli kuudetta mä juoksen 3 kertaa viikossa. Mm. 3 kertaa viikossa. Kuinka pitkän lenkin sä juokset? Joskus noin 3 kilometriä. Joo. Joo. Tuleeko sulle, Karine, semmoinen olo, kun sä juokset 3 kilometriä aamulla, että sitten sun päivä on, siinä on enemmän poveria, sä olet energisempi? Joo, päivä menee hyvin. Joo, se alkaa hyvin. Joo, ja silloin verta, how do they say the blood circulates well? Verta. Joo, se on niin kuin, voi olla, että aineenvaihdunta, se on se homeostasis, siis aineenvaihdunta liikkuu tai herää. Joo, mä olen huomannut, että jos aamulla tekee jotakin jumppaa, niin se antaa aika hyvän energian, vaikka mä en kyllä voisi lähteä 5:30 vielä, se on liian aikaisin minulle. Joo, hyvä, kiitos. Entäs Valentina, tapaatko sä usein ystäviä ja saatko sä siitä energiaa ja rentoudutko siitä? No rentoutua totta kai. No mutta nyt on, me tapaamme harvoin. Niin. Joo, tosi harvoin. Joo. Koska pelkäsin. He ovat vanha. Ja me emme nuori, jos se on varollinen. Niin. No, joo. Tavallisesti tosi hyvä, kun ystävän kanssa sinä voi tavata ja puhua ja muista, mikä oli elämä esimerkiksi kotimaassa. Se on hyvä. Joo. Voi sanoa vaikka sillä tavalla, että voi muistella vanhoja. Joo. Muistella vanhoja. No, se. Joo. Nyt on vähemmän mahdollisuuksia, mutta toivottavasti tilanne
paranee pian ja sitten. Mutta mä ajattelen, että ystävien tapaaminen, joo, se voi myös olla sellaista, että se ottaa energiaa, jos tosi usein tapaa ystäviä, mutta sitten se myös paljon antaa. No, tämä on Iinalle. Iina, sä sanoit tuossa jo aikaisemmin, että joskus kun on aikaa, niin et halua tehdä mitään erikoista. Mutta mulla ei ole tapa kuunnella tuulen ääntä. Joo. Parempi, jos on kirja tai televisio tai ystävät tai koira. Joo. Eli sä tarvitset jotakin sellaista aktiviteetteja. Eli mä ajattelin, sä sanoit, että joskus mä olen vaan, mutta sit sä heti kerroit, että sä luet kirjaa. Eli sä tarvit ehkä jotakin aktiviteetteja siihen vielä. Joo. Jos okay. ei ole, jos mulla ei ole aktiviteetta, niin. Siis mä voin nukua. Joo, okei. Okay. Kyllä. Joo. Entäs Sergei, oot sä sen tyyppinen, että... Joo, mä oon samantyyppinen. No se voi olla niin kuin meditoita. Eli meditaatio, että mä vain istun ja siellä ei mitään ympärillä. Joo. Ja vain yritän vain, mikä se oli, kuuntelee tuulin ääntä. Joo. Olet vaan jossain pihalla ja kuuntelet, mitä tuuli puhuu sinulle. Kuis moni teistä rakastaa kuunnella musiikkia tai ehkä soittaa jotakin? Kuunteletteko musiikkia paljon, ei vain tuulta? Mä kuuntelen äänikirjoja. Okei, joo. Millä kielellä sä kuuntelet? No, valitettavasti venäjällä. Joo. Venäjän kieli. Joo. Mistä palvelusta? Onko Venäjällä joku erityinen palvelu? No, siellä on verkkosivut, okay. Jossa mä voin ostaa äänikirjat venäjäksi. Joo, okei. Okay. Joo. Entäs Ti, onko sulla joku sellainen metodi? Tuliko mieleen vielä jotakin? Joo, Navari, mä tykkään istuurentoutua, kuuntele ja lintu laulavat, ei tuuli. Joo, ei tuulta, vaan linnun laulua. Joo. Koska se on vähän pelkkä. Jos se on tuule paljon. Joo. Luonto voi joskus olla pelottava. Se on tosi kaunis ja ihania ääniä, mutta se voi olla joskus pelottava. Ja mä en kuuntele musiikkia. Ei mitään musiikkia. Ei mitään. Joskus uutinen. Uutisia, joo. Ja se voi olla joskus rentouttavaa, mutta joskus se voi tehdä meidät surulliseksi, kun on usein vähän huonoja uutisia. Nyt kun puhutaan hyvinvoinnista ja nyt ollaan puhuttu rentoutumisesta, niin voit valita tästä, että A-kohdassa sä voit kertoa sun omasta hyvinvoinnista, miten sä pysyt terveenä ja miten sä huolehdit itsestäsi. Tai sitten, jos aika moni haluaa tehdä muutoksia omassa elämäntavassa, se voi olla joku dieetti, tai se voi olla kuntoilun lisääminen, tai se voi olla, jos sulla on tosi kiireinen elämä ja ei ehdi levätä, niin sitten päättää, että no nyt minä opettelen menemään aikaisin nukkumaan ja nukun vähintään 7 tuntia yössä tai joku sellainen hyvä vinkki, niin voit jakaa meille. Mä yritän syö terveellistä ruokaa. En syö paljon esimerkiksi liian paistettu ruokaa. Ja
yritän ulkona lenkeilyyn ja mä yritän ei syö myöhään yöhön. Myöhään yöllä. Yöllä. Joo. Ja mä huomaan nukku pituus. Ei nukku paljon. Tarpeeksi pitkään. Yritän nukkua tarpeeksi pitkään. Joo. Onko se helppoa sulle? Joo, itse asiassa helppo, jos en menisi nukkumaan myöhään yöllä. Niin. Mä herään aikaisin helpompi. Okei, joo. Selvä. Entäs Iina, miten sä pidät huolta sun rytmistä? Myös yritän syödä enemmän hedelmiä ja vihanneksia ja en syö liian rasvaa. Syön, mutta se tapahtuu harvoin. Raskaita vai rasvaisia ruokia? Rasvaisia. Joo. Ja perheeni kanssa me käymme uimahallissa ja myös harrastamme luistelemista. Ja yritän kävellä enemmän kuin on. Yritän kävellä. Ja myös yritän harrastaa. Eli mä harrastan vähän liikuntaa, käyn zumba-kurssilla, mutta nyt oli pitkä tauko, koska kesä. Toivon, että syksyllä jatkan. Niin. Se onnistuuko se internetin välityksellä vai? Toivon, että se tapahtuu paikallisesti. Joo, livenä. Toivottavasti livenä. Onnistuu livenä. Hyvä. No entäs Sergei, onko sulla ollut joskus tarve muuttaa elämäntapoja terveellisemmiksi vai onko sulla jo alun perin hyvät elämäntavat? No pari vuotta sitten laihdutin noin 10 kiloa. Okei. No mikä auto se oli, että ala tupakoida, ala juoda alkoholia ja sitten lasketaan kaloria, mitä sinä syöt, kuinka monta kaloria. Se auttaa. Ja sitten älä ajatella jostakusta pahoista. Yritä olla positiiviksi. Ja sitten, mikä tämä on? Optimisti. Joo. Yritä olla positiivinen tai ajattele optimistisesti. Joo, tuossa juuri äskeisellä tunnilla puhuttiin siitä, että onko venäjäksi sellainen, että jos sulla on lasi, mulla ei nyt ole lasia, mulla on lasi, jos tässä on puoliksi täynnä, niin ajatteletko sä niin, että tämä pullo on, jos on puolet vettä, niin puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä? Joo. Yritätkö ajatella, että se sun kuppi on puoliksi täynnä? Joo. Kyllä. Totta kai. No oliko se muutos tosi vaikea? No en. Ei, en oli. Koska mun vaimo, mikä tämä on, tutkija, support.
Joo, tuki. Tuki minua. Joo, se autoi paljon. Joo. Onko uni, nukkuminen numero yksi tärkein asia ihmiselle? Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? No, samaa mieltä tietysti. Jos sinä huono nuku yöllä, sitten sinulla on pää kipeä ja sinä olet väsynyt ja sinä et halua, miten tehdään. Se on uni tärkeä tietysti. Joo, mutta joskus se ei riipu sinulta, joskus sinä ajattelet mistä lapsista tai erilaisia asiasta. Joo. Sitten se on huono. Joo. Hyvinvointi. Eli unettomuus. Unettomuus, kyllä. Voi olla vaikea nukkua, jos sä olet tosi huolissasi jostakin henkilöstä tai on jotakin surua elämässä. Ja myös mä ajattelen, että hormonit joskus muuttuvat sillä tavalla, että elämässä tulee sellaisia periodeja, että ei aina voi nukkua niin hyvin. Ja minä vielä ajattelen, mutta se siis voi auttaa sinulle on sauna. Se on tosi hyvä rentoutua ja sauna auttaa unohtaa huono asia. Ja se on tosi hyvä. Tiedätkö, mitä on ylipaino? Joo, on. Joo. Ja siitä sanotaan, että se on aika monessa maassa jo tosi iso ongelma yhteiskunnalle. Mitä sä ajattelet tästä? Onko se ongelma esimerkiksi Suomessa tai globaalistikin? Ajattelen, että ylipaino on todellinen ongelmia täällä maailmalla, ei vain Suomessa, koska tällä hetkellä on monilla paljon rasvaa ruokaa, puhelimella, ja ihmiset asuvat kotona paljon, ei liikunta paljon, ei menevät ulos. Se on suurin osa ongelmia maailmalla. Joo, ja sä kerroit tässä, että monet syö rasvasta ruokaa, on paljon kännykällä eikä liiku paljon. Ja sitten tämä lepo. On myös sellaisia ihmisiä, jotka eivät ehdi nukkua tarpeeksi, niin se on myös, eivät lepää tarpeeksi. Se lisää myös riskiä siitä. Joo. Mitä sä ajattelet, mitä voisi tehdä? Onko joku resepti, miten voisi korjata tämän ongelman? Ajattelen, että minusta ihmisen täytyy mennä ulos paljon. Syövät terveysruoka, esimerkiksi vedelmä. voi kävelemään paljon. Joo. Niin. Varmasti ihan nämä perusasiat auttaa tosi paljon. Syödä hyvää ruokaa ja sitten ulkoilla paljon ja nukkua riittävästi, tavata ystäviä. Eli toi, mistä me tänään puhutaan, lepo ja palautuminen, niin kaikki plus sitten liikunta ja hyvä ruoka ja muut ovat tärkeitä siinä. Joo. Se on helppo. Siitä voi tehdä helpompi. Joo. No nyt me ollaan ihan juuri lopettelemassa. Mä huomaan, että Emma tuli paikalle ja jos haluat Emma kommentoida vielä.
me ollaan puhuttu lepo ja sitten palautuminen. Ja tässä on yksi kohta vielä ennen ihmiset olivat terveempiä kuin nykyään, eli historiassa. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Historian ihmiset olivat, voivat hyvin enemmän kuin nyt. No mun mielestä joo, se on totta, että nykyään ihmisillä on moni ongelmia kuin ennen. Mm. Niin, koska yhteiskunnassa nykyään on tosi, on monia, niin ylipainetta. Ja sitten ihmisellä nykyään on burnout, eli loppuun pelaaminen. Mm. Joo, ja sitten se aiheuttaa heidän nykyään elämään niin vakavasti. Mm. Ja sitten kun Suome, niin nykyään ihmiset käytävät enemmän Suomessa. Se käytetään viettää aika paljon Suomessa, sitten myöskin se, niin ihmiset tulee yksinäisempää kuin ennen. Mm. Ja sitten, no, joo. Kyllä, hyviä ajatuksia ja uusia näkökulmia. Joo, ovat yksinäisempiä myös. Niin. Joo, hyvä, kiitos Emma. Haluaako joku lisätä vielä tähän? Tulisiko teillä mieleen joku sellainen ajatus? Ihan kuka vaan voi kommentoida. Jos ei tule mitään erityisiä ajatuksia, niin sitten mä laitan tästä vielä ihan pari sivua tuonne taaksepäin. Täällä on sellaisia hyvinvointiin liittyviä sanoja, ja nyt ehkä kotitehtäväksi voi tulla teille. Tässä on muutamia sanoja ja voit vaikka treenata kertomaan, mitä nämä sanat tarkoittaa. Täällä on sellaisia asioita kuin elämäntapa remontti, eli jos on jotakin tarvetta korjata, tai sitten tuossa puhuimme siitä positiivisesta ajattelusta, ehkä miten väsymystä voi hoitaa, jos nukkuu huonosti, mikä siihen auttaa. Kaikki nämä asiat, mitä me ollaan tänään puhuttu, niin se oikeastaan liittyy siihen, että tehdäänkö me jotain asioita liian vähän, liian paljon tai sopivasti. Ja sitten kun me löydetään niitä asioita, että millä tavalla me voidaan levätä ja rentoutua, se on tosi yksilöllistä. Joskus mä rentoudun, kun mä teen työtä. Mä rakastan tehdä työtä. Se on aika kompleksinen asia, että se ei ole automaattisesti sitä, että vain tapaan ystäviä, lepään silloin tai menen lenkille, vaan se voi, erilaiset ihmiset saa lepoa ja palautuvat erilaisista asioista. Toivottavasti tuli pari uutta sanaa. Ja jos ei tullut, niin voi vielä kysyä tuolla chatissa sitten jälkeenpäin. Kiitos paljon, kun tulitte mukaan ja nyt oikein rentouttavaa viikonloppua. Toivottavasti voit levätä viikonloppuna paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei.